Miten se vittua? Ah, se picklocki vielä. Picklocki. Se oli mulla jossain ihmeellisessä paikassa. Ainakin joskus. En mä ly. Tuosta. Mä laitan sen tuohon ja bärys! Vittu mä luulen, että se oli vittu muu! Mä laitan mitä helvettiä! Sinulle... It's impossible! Mitä vittua? Mikä käännön jos yli kuthan piis on varmaan kaikki kalle. Mutta että mikä? Vittu hyvät hiilit on kyllä. Mitä vittua hei, Viljami? Pikkusen on mennään tyyristä hiilaamista. Nois. Yli paras, minkä voit saada. Ei tarvitse murehtia mistään OP:n paskoista. Mitä vittu? Mennä saatana sinne alas! Vittu kun tuohon sais sen, että älä kysy uudestaan, niin vois porno. No vittu mikä? Ei saatana! Minkälaista? Ai, mitä helvettiä, nyt oli me meemu. Meemu. No oli helppo. Ei joku kävellä suoraan vaan, niin on siinä. Kyllähän tuon ties. Mites vittua? Mä en tiedä minkä takia, mutta verak... Mä en tiedä minkä takia, mutta tuo Veraki Helmi on ihan saatana komeen näköinen. Mennään niinku ihan oikeesti. Aharimi pitää yleensä vetää eka aino. Sillä mä en niinku tavaks on unohdin. Tai siis en ottanut tavaks, mut siis niinku oletan, että se on niinku kaikkein fiksuin. Joku ryskää ulko-ovi ihan perkeleesti, mitä ihmet koko ajan kuuluu. Vum! Naapurissa tehdään remppaa kyllä silti, että se voi olla sekin. No saatana nyt enää tähän aikaan luisi. Niinku siis kunnan kämpässä. Tietysti se vika spekki ei hittaa, eikä sen jälkeen hittaa. Mitä vittua? Kuinka kauan voi kestää? Minä... Oliko muuten sillain, että nyt tuli nyt vasta mieleen, että tämä skeletonien tappaminen, niin se lisää vaan sitä todennäköisyyttä sun saada enemmän runetroppeja vai? Tai sitä se runen määrää? Että se on niinku aina ihan sama mitä teet, niin parous itemille. Voi vittu kun on saatana! Legendaarista. Tää tapahtuu taas! No, en tiiä. En tiiä. Tämmönen vittu se peijy. Mitä ihme? Ihmeellistä. Mitä vittua? Mä oon jo. Noniin. Flavit on niin saatanan hyvät tässä. Mutta ostapa nyt sitten ne sen takia, että saat tänne tulla. Niin on se nyt... Mun turilla mä kuseen siinä 15 milliä niissä. Kun mä ostan ne päiväksi, niin se on vähän sellainen... Jaa. Oh, niinkö? Vähän oikein sattuu.